Moi! Mä oon Timo Eskola ja työskentelen aluemyyntipäällikkönä ABB:n sähkönjakeluautomaattiyksikössä Vaasassa. Toimin myös mentorina ensi syksyllä ensi kertaa starttaavassa ABB Talent-ohjelmassa, jolla haetaan uusia talentteja Aalto-yliopiston ja Tampereen teknillisen yliopiston toisen ja kolmannen vuosikurssin opiskelijoista. Mentorina tehtäväni on tukea heitä projektitöissä, opastaa talon tavoille sekä auttaa verkottumaan. Valmistuin diplomi-insinööriksi teknillisestä korkeakoulusta sähköosastolta vuonna 2008 ja olen jo päässyt työskentelemään monissa erityyppisissä tehtävissä. Olen ollut täällä kesätöissä 5 kesänä ja tein myös diplomityöni ABB:lle. Aloitin urani tässä talossa konsulttina. Nyt aluemyyntipäällikkönä tehtäviin kuuluvat markkinointi- ja myyntityö vastuumaissani. Työn sujuva suorittaminen vaatii matkustamista sekä toimimista eri kulttuureista tulevien henkilöiden kanssa. ABB:llä työt ovat monipuolisia ja sopivan haastavia. Itse olen arvostanut hyviä johtamiskäytäntöjä sekä ura- ja kehittymismahdollisuuksia. Rento ja ystävällinen työilmapiiri on myös työssä viihtymisen kannalta erittäin tärkeää. Isossa organisaatiossa on tarjolla paljon erilaisia uravaihtoehtoja, myös ulkomailla. ABB Talent tarjoaa opintoja eteenpäin vieviä projektitöitä, kesätyöpaikan, lopputyötoimeksiantoja sekä tietysti mukavan mentorin, joka perehdyttää talon tavoille. ABB Talentin hakuaika päättyy syyskuun loppupuolella. Tsekkaa ABB-uralle nettisivut joko abb.fi tai Facebook-ryhmän kautta ja lähde mukaan!